mun viimeistä viestiä, kun pakko sulle ilmoittaa. Mitä sit kun mä en oo enää täällä, mikä on se juttu, mitä pään sisällä pelätään? Tää on vaan elämää, mikä pian ohi on. Makaamaan selällä, ase kohti ohimoa. Mietin mihin ja miten pieni vielä, no mä mietin vielä, miten mä hoidan tää, miten mä voitan nää ajatukset pääs, miten mä poistan tää helvetin täältä, en kai 27 mä selvinnytkään, ja nyt tää kaikki loppuu. Vielä viimeisen kerran mä sua vilkaisen, voisin sanoakin jotain, mutta vaikenee. Vielä viimeisen kerran sä mua vilkaisten, jäät odottamaan. Näetkö mä sua enää koskaan? Näetkö mä sua enää koskaan? Näetkö mä sua? En mä sit lähtenytkään, vaik mun pää sanoo ihan muuta ja käskee hyppää. Mut se ei oo mä, vaan mun pimeä puoli, ja tää kuori on särkyvää, kun heikko jää. Mä tippun sinne tunne, kipuu mun rinnas, miks meistä puolet on hengis, miks puolet kuollut tai linjas. Muista jäljellä mut vaan ajatusteista ahistaa. Mä vihaan maailmaa, miksei jokainen saa mahistaa. Aika kuluu kunnes jalat alta pettää. Mä pistän silmät kiinni, kun taivaat sataa vettä. Ja tunnen pisara, kun ne osuu mun kasvoihin. Ja aion piirtää